Täällä 8-vuotias Sulo kysyy presidentiltä, että onko kiva olla presidentti. Hän haluaisi olla isona presidentti. Joo, kyllä mä kannustan Suloa kovasti siihen omaan. Onko vinkkejä? No, Sulon pitää nyt sitten keskittyä siihen, että hän toisin kuin edeltäjänsä opiskelee huolellisesti kieliä ja kaikkea muutakin. Ja sitten toisin kuin edeltäjänsä käyttäytyy kauniisti kaikissa tilanteissa ja muita ihmisiä kohtaan. Mm-hmm. Niin voi hyvin olla, että hän sitten jonain päivänä hommaan tarttuu. Mm-hmm.